Moi vaan kaikille, tervetuloa uuden videon pariin ja aluksi pahoittelen, että mulle ei tullut tosi pitkään aikaa videota, mutta nyt mä kuvaan sen, koska te ette sitä niin kauheasti toivonut. Ja tää on samalla vähän kuin 100 spessu, joka oli kohta myöhässä, koska mulla ei kohta 200 tilaajaa. Ja kiitos tosi paljon siitä teille. Mä en osannut olettaa, että mulle tulee suurin piirtein 4 kuukauden aikana niin paljon tilaajaa. Mutta kuitenkin, tällä videolla on mun sisko Ella täällä ja te olette lähettäneet mulle Instagramiin kysymyksiä ja sitten Ella pitää yrittää arvata mitä se tarkoittaa, jotka siis liittyy kokeiluun. Mutta no niin, aloitetaan katsomaan ekan kysymyksen. Okei, eli mikä on obitsu? Sellainen niinku taipua kehaa tai sellainen. No joo, mä oon siitä hänelle joskus maininnutkin. No, tässä on nyt semmonen, että sun pitää yrittää muistella, mikä on Lilin malli. Mä en ole ihan varma, koska niinku, sillä Ilanan kaverilla oli niinku, vähän samantyylinen nimi kuin Ilana Pulpon. Yksi on itse asiassa sama niminen kuin tuon malli. Namiko? Ei. Naako? Joo, naako. Eli siis Lilin malli on siis naako. Sitten on tullutkin monta tässä, eli chipit. On ne silmäasiajutkat. Eli siis, miten niitä tehdään? Niinku pupelit. Ei ne pupelit. No siis ne on ne silmänne. Niin. Siis ne vaihtuvat osat, silmät. niin. Mikä on full custom? Ei mitään. Yritä veikata. Okei, mä en ole yhtään varma, mutta joku pään sisällä oleva. No siis päättele full. Mikä on full? Jalka. Häh? Jalka. Ei full on jalka. No, yritä veikata. Full custom. Joku pään sisällä oleva. Niin Ei oikeastaan. Siis se on tämän periaatteessa stock meikki. Full custom. Eli siis se mikä on siinä- full? Niinkö tavallaan aito. Niinkö, et se on se meikki, mitä sillä on tullut, kun sä ostat uuden. Sitten custom. Vähän samantyylinen. Sä saat varmaan päätellä sitä. Niinku joku meikki. Joo, se on niinkö justkin toi meikki, että custom esimerkiksi se on, että mä customoin lukea. Se tarkoittaa, että sä muokkaat sen meikkiä. Niin mä ihmetellen, että mistä toi sana on tuttu. No niin, se on nyt vissiin sitä tostettu. Sitten stock. Niinku sellainen, joka on tullut, kun sä on ostettu niinku uutena. Tai sellainen niinku tavallinen tai sellainen. No nyt onkin tämmönen ekstra kysymys. Tiedätkö mitä stokkia, niinkö, tai mitä stokkia yleensä nykyään on? No mä en tiedä, tarkoitanko mä nyt samaa, mitä toi sun kysymys on. Joo. Mut siis niinku joku niinku vaate, Joo, tiedätkö Chipit. mitä? No joo, vaatteita on. meikki, Joo. kengät. No siis periaatteessahan se liittyy, kengät liittyy niinkö vaatteisiin. Niin. Tai asusteeseen oikeastaan. No, onko sulla Ja muista mitään? perukki. Onko muuta? Meikki. Sanoit se jo, onko vielä jotain muuta? Niinkun oota. Mä en oo ihan varma, onko se vartava. Onko toi sun mielestä stock? Ei. No niin, että mikä sitä sitten on tullut, kun se on uutena ostettu? Eli stock vartava niinku. Joo, eli Eli stock, vartava. joo, Mm. stock vartava. Ja joo. Nyt siis meillä loppu akku kamerasta, kun me koettiin tätä eilen, niin nyt me tehdään tää lopetus. Tää lakkaa nytkin on eri päivä, mutta miksi ei pystytä nytkin. Eli me tehdään nyt tää lopetus. Eli mä pistän tähän loppuun Ellan niin YouTube-kanavan nimi, niin menkää tilaamaan Ellan kanava ja kommentoikaa sen video, siitä kaikkea kivaa. Ja joo, nähdään ensi videossa. Moikka!